Eli kerrotko kuka olet ja mitä opiskelet? Minä olen Antti Hyvärinen ja opiskelen fysiikkaa. Ja miten kauan olet laulanut UEF Kuopion ylioppilaskuorossa? 1 vuoden, eli viime syksynä aloitin. Mistä kuulit kuorosta? No itse asiassa kuulin pariakin kautta ja näin tuossa tämän kuoron johtajan sitten parkkipaikalla ja hän vahvisti, että pystyy tulemaan, vaikka ei olisi pitkään aikaa laulanut. Ja itsellä oli semmoinen melkein, ennen äänenmurrosta oli käytännössä viimeksi laulanut ja nyt sitten sen jälkeen niin pääsi vähän, tavallaan sävelkorva ja varsinkin rytmitajua on, mutta sitten sai rohkaisua, että voi tulla tänne sitten mukaan. Niin, sillä tavalla kuulin. Pari kaveria oli myös tavallaan niiden kautta tiestä asiasta, mutta sitten kuoronjohtajan tapaaminen oli se viimeinen innostava asia tässä. Joo. Eli se oli se kuoronjohtaja, joka sai lopulta sinut lähtemään No en tiedä, ehkä se oli oma itseni oli siinä, mutta sitten ehkä oli pientä epäuskoa tai itseluottamuksen puutetta, että uskaltaako sitä lähteä. Koska se kuitenkaan tavallaan siellä tietää, millä korkeudella pitäisi olla, mutta se voi vähän aina siellä sitten haeskella, ainakin jos jotakin singstaria tai tämmöistä yrittänyt laulaa. Niin Joo. No, millaista kuorossa oleminen on ollut? No on kyllä ollut erittäin mukavaa, että sehän taitaa olla joku viisaus, että tanssimista ja laulamista ei pitäisi keltään kieltää, niin tässä on sitten päässyt tätä laulamista tekemään ihan tämmöisessä osaavassa, saanut oppiakin samalla ja sitten vielä hyvin osaavien ympärillä siinä, niin oppii itsekin sitten pikkuhiljaa siinä. Joo. No, mitäs vinkkejä antaisit niille, jotka vielä miettii kuoroon tulemista? No oikeastaan mitään muuta vinkkiä antaisi kuin, että jos yhtään tekee mielen, niin ei kun vaan mukaan. Että siellä oikeasti hyvä meininki ja mukava aina se tiistai-illan kokoontuminen ja sitten on välillä aina semmoisia vapaa-ajan kokoontumisia muitakin. Että mukavaa porukkaa ja jos yhtään laulamista tekee mieli tehdä, niin ei kun vaan mukaan. Hyvä, kiitoksia. Kiitos.